No niin, se on. Torppiis 6 ja... Vähän myöhässä, mutta... Adept Cheryl. Mä katson nopeasti, onko mulla mitään vaatteita tälle. Ei oo. Ei oo mitään vaatteita. No heittää charmit tähän nopeasti. Tää tuo. Tuo ja... Tuo. Noin. Joo, Adept Cheryl. Joo, metkitti. Pari tähtä on nyt, että me pystyn hiilaamaan muutama kerran. Ja sitten perkit, Soul Guard ensimmäisen, eli... me saa Enduran se... bonuksen sen jälkeen, kun minut hiilataan maasta. Ja se kestää 8 sekuntia. Jos mut lyyä, mulla tulee deep woundi ja 20 sekuntia aikaa minulta. Ja jos silloin joku heksi, niin silloin me pystyn nousemaan itse. Se taitaa olla sellainen. Joo. While cursed by a hex, you can fully recover from your down state. Joo. Sitten Reaper's Alliance, eli... tää aktivoituu genen korjauksen jälkeen. 60 sekunniksi. Ja sitten, tai niinku, tää aktivoituu silloin, kun ne on 60 sekuntia korjannut generaattoreet yhteensä. Niin, kun me korjaan, ja tää on aktiivinen, niin me pystyn X-stä laittaa entinen blokkaamaan sen genen 30 sekunniksi. Eli jos sillä on esim. Poppi, meillä on 3 geneä jäljellä, ja me ollaan yhtä geneä korjattu ihan vitusti, ja se tulisi popilla vetämään sitä, ja mulla on tää perkki aktiivinen, me voi laittaa se lukko, ettei se pääse potkimaan sitä. Ja sitten kaikki näkee sen valkoisen sen geneen, minkä me laitamme kiinni. Ja sitten on mun Blood Pact, eli jos Obsession on, ja me on loukkaantunut, tai me ollaan molemmat loukkaantuneet, me nähdään toisemme. Ja sitten, kun me hiilaan Obsession tai Obsession hiilaa myyt, niin molemmat saadaan 7 sekunnin heist 8 sekunniksi. Ne 7% heist bonus. Eli me ei osaa 7% nopeammin. Ja sitten me en ole Obsession melko varmasti, koska tää pienentää mahdollista olla Obsession. Ja sit jos me on Obsession, niin tää perkki ei aktivoidu missään vaiheessa. Eli muu ei pidä olla Obsession, eli DS on hyvä, että nopeista. Ja sitten silteen mä loppu vielä vähän. Lähdetään pari peliä kokeilemaan ja katsotaan pääskö tässä selviytymään ja saattaa se trouppi tästä samalla sitten. Meni kyllä yllättävän kauan ladatus. Jaha, Hunters. Älä tuu ne ja vähän kaapille pitää. Onkohan sulla Iron Maiden? Mitä sä teet ne ja vittu? Voi vittu Nea vittu, mitä helvetti oikeesti? Joo. Silloin naari meidän. Vittu toi Nea kun muuttu. Tiedätkö, me meni siihen kaappiin, niin vittu menee vittu. Tahalle aukeessa. Meni se just tuot alakautta. Mikäs tää on? Me nosti ton. Ei, kun tää on tää vittu, kun me korjaa geneen, niin me saa. Haistu vittu. Tuo
tuo, kun me ala korjaa geneen, niin vittu lähtee tuo timeri menee. Me ei nyt muistanut saatana. Oi vittu, sit me juokse suoraan sitä vastaan. Jaha. Vittu, me en osaa täällä pelata tällä hetkellä, saatana. Tää menee ihan päin vittuun tää peli. Ei, niin on se nyt. Me en muuten tarvitse pysty toista kertaa hiilaa itseäni. Jaha. Sit se tulee vittu tänne saatana. Joo. Sit se tulee tänne just kun me on vittu hiilaa itseäni. Ei jumalauta. Hei, se ei lähtenyt mun perään. Silloin muuten varmaan Nurse Calling, koska tuli sinne vajalla. Ei se nähnyt, me meni sinne, tai se jahtas sitä meiaa, mutta silloin Nurse Calling. Meija jäi kiinni. Nyt me emme lähemmäs. Tossa portti. Tuollakin on portti, voi helvetti. Ja sitten se tulee vastaan tosta. Ei saatana. Vittu kun sille noudetaan joku heksi, niin me pääs siteytyä sitä. Hei, tuo pääs karkaamaan vittu koulusta. Mitä helvettiä? Vittu se pääs karkaamaan. Ei helvetti. Tuo oli vittu hyvä. Jahtaa vieläkin obsessioni. Obsessioni on se tuolla. Noin. Nyt ei obsessio maailma. Se ei vittu nosta sitä. Ei, nyt se nosti. Me nähdään vaan vittu, me halusin tropin heti alkuun. Tää on muutenkin seuraava koulutus on muu viimeinen. Me nähdään vaan vittu, emme ota riski. Emme ota riski. Mulla oli pakko saa se edetty nyt tehty. Meikö alkuun meinasin. Ei ota sitä toista, me haluu saada tän yhden perkin toimimaan, missä mie pystyn nostamaan itteni. Pitää toivoa tässä silloin joku heksi. Enea menee korjaa tota. Me en päässyt kokeilemaan, onko sillä ruinia. Pitää löytää toinenkin ne jostain. Mut hei, tää on se räppäri, täällä saattaa olla noudilla puhuttu. Löikö se just sitä Dwightia? Oi vittu, me en huomio yhtään tota ansaa. Vittu, me on sokee, saatana, se on tuolla. Tulee minun luokse. Vittu, minun sokkee. En mennä näitten luokse, Nyt minun pitää katsoa enemmän tossa ansa. Pitää katsoa enemmän vittu ympärille, saatana, etten mene noin vittu ansoissa, saatana. Ei vittu.
Vittu, ei tässä hihilta, ei tässä hihilta. Ei vittu, se ei ollu! Se ei ollu aktiivinen saanut. Yes. Saatan. Me jouduin katsomaan, että mihin vittuun se laittaa sen vitu ansa, koska... Tuli vastaan, saatana. Nyt pitää päästä tarpeeksi kauas täältä, koska... Basement. Mut täällä oli vissiin yksi portti täällä. Jep. Onks se jättänyt Anni sinne portille? Ei oo, ei oo. Jes, kaikki pääsee, helvetin hyvä. Helvetin hyvä, kaikki päästiin pois. Jep. Paljon sieltä tuli? 8664, okei. Okay. Tupla edetti. Sillä oli näköjään poppi. Eli... eli... se saattoi tulla potkimaan popilta ja olisi tullut potkimaan. Mutta me ei saa just blokattu. Me ei saa tota viimeistä perkkiä käytäntöä missään vaiheessa, niin... se on aina, mikä tässä... vähän niinku pettynyt on, mutta... eiköhän se tule käyttöön kuitenkin se perkki, että kyllä me joskus saa sen toimimaan sitten jossain videossa, mutta... joo, kaksi peliä molemmissa selvittiin. Ensimmäistä tuli aika huono piste, toista tuli vähän paremmat. Oikeastaan nyt me voisin lähteä keräilemään näitä pisteitä, että me saa perkkejä näille tyypeille. Palataan asiaan sitten. Seuraavassa videossa, en tiedä mikä se seuraava video tulee olemaan, mutta sen näkee sitten. Sen näkee sitten, mutta joo, tässä oli kaikki tällä kertaa, ei muuta kuin ensi kertaa soldissa.